Joo, menihän siinä nyt sitten oma aikansa, mutta ajateltiin lähteä vaimon kanssa nyt katsoa sitä hakkuutyömaata, että sieltä ei nyt koneen ääni ole tänään kuulunutkaan, että mutta yli puolen yön niin siellä oli kuulu ihan selvästi. Sitten on seuraava, kun tuolla ollaan käyty, niin sitten alkaakin tuo lehtiharavointi. Tai siis koneellahan noita. Täytyy tai ainakin ruveta laittaa sitä kuntoon. Tuo isompi ajoleikkuri siihen ja onkohan siinä vetokoukkupaikalla. No ei ole. Missähän se sitten on? Mun mielestä mä ostin tohon jo ihan omansa. No, laittaa kuntoon ainakin, jos ei sitten vettä rupea satamaan, niin voi tossa vähän. Mut joo, lähdetään tuonne päin. Kattoon, että mitä siellä sitten on tehty. Nissanikin pitäisi kohta yrittää leimata. Joo, onneksi mä sain tuonne sitten tässä ulkona selvitetty, että mistä kiikastaa. Täytyy odotella vaimoa, kun se tulee pyykkejä ripustelemasta. Joo. Tollekin tulee hommia tuossa jossain vaiheessa. Tämä aluehan tästä karsittiin sitä 2 vai 3 vuotta sitten viimeksi. Ja tuolla oli, eikös viime vuonna ollut tossa? Joo, viime vuonna. Siinä kaatelivat ja tuollahan tuo kone nyt näkyy. Mennään nyt vilkaseen lähempään. Mikä malli tuo sitten on? Onko tuo Porsche? En tiedä. Onhan se Porsche ja Scorpion. Tuolla on kaato, mutta tuohon nyt näkyy eilen siinä kopterikuvassa videossa. Että missä tää nyt on myllännyt sitten, kun ei sitä nähnyt ylhäältä päin. Tää nyt kai niin lähtee, en tiedä. Tuolla on niin tuoretta vielä, mutta on sielläkin vähän myllätty kyllä. Tää soramonttu silloin kauan sitten tyhjennettiin, niin siihen istuttivat uusia. Ja katon kuin hyvä tää ukko. Sulla on joku oksakin mukaan. Joo. No, täällä ollaan motoketuillakin ajeltu välillä läpi. Niin, mäntyy on kanssa jäänyt. Tuossa on tuo vanha vessa. Niin, tuo on silloin siltä ajalta, kun tässä soramonttu hommia oli. Tämä soramonttu seulontavaihe taisi mennä 10 vuotta, ellei enemmänkin. No, siinä on ollut niillä vessa tuota. Mutta tuossa ei ole vielä kaadettu yhtään. Tuolla se on rymynnyt tuolla. Onkohan se käynyt? Tässä ei ole kyllä jälkiä. Ei se tästä ole ajannut, että se on sitten tuota reittiä tuolla ajanut. Kuinka pitkälle se on mennyt, kun se on kuitenkin suhteellisen
tuoretta vielä. Ettei siinä ole, no, onko siinä harvennus nyt sitten. Mutta kajoako ne tähän mettään sitten? Tässä ei mitään merkki. Niin tuolla on kyllä merkki tuolla. Sen me näemme sitten. No. Minulla on paljon pyöräyksiä. Lahkeet ei ole liian pitkät, vaan mä oon liian lyhyt. Tässä on mönkkäri vissiin mennyt. Tätä mä en ymmärrä, että tänne sitten jätetään nämä muovit. Ne on tässä kanssa ollut toistakymmentä vuotta. Kuulisi kyllä vielä varmaan pois. No, ei ole meidän murhe. Tätä aluetta mä siis eilen tällä dronella videoittiin. Mutta missä ihmeen jemmassa se sitten oli, kun ei se näkynyt. Tuolla alkaa tää. Tää oli ihan aukee. Silloin kun tätä soraa tästä ottivat, mutta nythän tuo hyvin. Mäntyyhän tuohon on tullut. Tällä alueella ei juuri olekaan muuta kuin mänty. Tuolla on sitten suoaluetta tuolla. Tuolla kalliolla noin. Niin, tuota me katteltiin kanssa eilen. Tästä tuolla kun näkyy noin paalit tuolla kaukana, niin siellä on sitten. Tästä ei varmaan pääse menemään. Se pätkä, mistä me aina katsotaan pellolla. Nyt tuulee niin pahasti. Tuolla noin nauhat on laitettu kyllä. Joo. Sinne ei hyvitti mennä. Peuran tääkin on kynnetty, kun tuota aika kivistä on kyllä. Ainakin tässä kohtaa. Tässä oli kivien keruukone silloin aikoina, kun tähän oli mettää kanssa. Näkee, että on hiekka. Niin tuota. Hiekkanen peltu. Ne kivet keräsivät kiven keräyskoneella pois, mutta nythän tuossa on uusia. Valtavat. Ne on semmosia just, kun ne hajottaa näitä koneita sitten. Eiköhän siihen sitten tuu. Yritetäänkö mennä tästä takaisin? Voitais me mennä tuolta takaisin. Mulla on oikein tämmöset maastokengätkin vielä. Täällä on joku ojaissa. Joo, mutta ei se mitään haittaa. Meinaa. Hyppää ylitte kuin kaselli. Missä ne lisät nyt? Ne on niin kuin kohonnut. Jos näyttää pahalta, mikä nyt on takas. Jos tuota. Tässä on näitä kivikasoja, kun on kerätty. Jos omistaja on edelleenkin sama kuin ennenkin, niin tuo tämän mettän, niin se on tuota niin kuin mun isän serkun. Serkun mettä. Ellei sitten on myönnä jollekin. Ja tuota me niin kuin äsken käveltiin. Joo. Tää tuuli osui nyt mikrofoniin, mutta tuolta nyt tultiin ja kyllä sitä hyvin pääsi kävelee. Tänne vähän sukakkaistu. Joo, ja tosta tuolta alkaa sitten meidän tuntti. Talo vähän näkyykin jo. Sitten pitää tuo oja tosta ylittää. Tästä oli helpompi mennä silloin, kun näitä puita ei tässä ollut. En mä saa risuja nää. Noin.